Niin, olemme nyt täällä Erkki Ahon kotona ja meidän tehtävä on haastattelun suorittaminen Erkki Ahon talvisodan aikaisista ja jatkosodan aikaisista tapauksista. Tämä on 12. päivä tammikuuta 1999. Josta nyt ensin kertoisit, missä suoritit asevelvollisuutta tai missä olit asevelvollisuutta talvisodan aikana. No ensimmäisen kosketuksen armeijaan sain silloin, kun kävin tuolla kutsunnassa Myllykosken seuratalolla ja se oli 24. päivä syyskuuta 1937. Ja täällä nyt todettiin, että kuntoisuusluokka on A1 ja se tiesi sitä, että asevelvollisuus oli edessä. Toivomuksia palvelupaikan suhteen en esittänyt. Mutta siitä tuli tieto myöhemmin ja tästä tiedonannosta selvisi, että palveluspaikkani tulisi olemaan rannikkotykistö ja että asevelvollisuuteni alkaisi 18. päivä marraskuuta vuonna 1938. Tämän ikäluokan alokkaiden kokoontumispaikka oli Hamina, johon sitten aikanaan menin, ja jossa meidät mannit sitten puettiin valtion varusteisiin. Tällöin selvi sekin, että virallinen palvelusyksikköni tulisi olemaan toinen erillinen rannikkotykistöpatteristo. Ja palveluspaikkani tulisi olemaan 51. patteri. Tämä patteri sijaitsi Kotkan edustalla olevalla Rankin saarella, johon meidät sitten heti miten pienellä laivalla vietiin. Rankin patterin päällikkönä oli kapteeni Salminen ja vääpeli Rikkonen. Täällä Rankin kentällä on sitten normaali alokaskoulutus, suljettua, ohjesäännön pänttäämistä ja hieman simputustakin. Pitkät marssit puuttuivat, sillä ei hän se pienellä Rankin saarella oikein käynyt päinsä. Alokasaikaa kesti 2 kuukautta, jonka jälkeen vannottiin sotilasvala. 20. päivänä joulukuuta siinä Rankin kasarmin pihamaalla. Tämän jälkeen seurasi 2 kuukautta kestävä rannikkopuolustuskoulutus. Nämä alkujaksot olivat kaikille ikäluokalla yhteisiä. Sen jälkeen jaettiin ikäluokka erikoiskoulutusta varten eri ryhmiin. Ja minun osakseni tuli siirto radiokoulutusryhmään. Alkoi morseaakkosten päähän pänttääminen ja morseavaimen naputtelu. Mielenkiintoista hommahan se oli muun kenttäpalvelun ohessa. Yhteistä tällä radioryhmän porukalla oli se, että kaikilla oli jonkinlainen niin sanottu nuottikorva. Näin sitten jatkuu koko alkukesä, kunnes heinäkuun alussa sain komennuksen siirtyä Kotkan radioasemalle. Käytännön hommiin. Radioaseman päällikkönä oli radiomestari Jalava. Minä olin majoitettuna Kotkan sotilaskotiin. Ja sieltä käsin kävin päivystämässä radioasemalla. Se olikin varusmiesajan mukavinta aikaa, sillä sotilaskurissa oli myöskin lähettinä saman ikäluokan kaveri Pentti Kunnari tuolta Metsäkylästä ja kyllähän me siinä väliajalla hauskaakin pirimme siinä. Siellä radioasemalle pidettiin yhteyttä puolustusvoimien ja merivartioston vastaaville asemille. Ja se tapahtui yleensä tai enimmäkseen morsekielelle. No sitten kauan ei kuitenkaan tätä autuutta kestänyt, sillä pian sain komennuksen lähteä radioryhmän aliupseerikouluun Helsinkiin.
Tämä koulu sijaitsi Katajanokalla ja se alkoi 28. päivänä elokuuta 1939. Tähän kouluun oli lähetetty oppilaita kaikista rannikkotykistön yksiköistä. Muun muassa siellä Laatokalla olevalta Mantsin saareltakin oli siellä oppilaita. Koulutus oli samanlaista radion kanssa touhuamista, sähkötystä ja tekniikkaa. Suljettua jonkin verran oli ja kuri oli kaikin puolin tiukempaa. Tällä kurssilla ennätimme kaikki suorittaa vähintään toisen luokan sähköttäjätutkinnon. Se tarkoitti sitä, että pystymme lähettämään ja vastaanottamaan vähintään 60 merkkiä minuutissa. Mutta maailmanrauhan taivaalla alkoi kuitenkin kerääntyä niin uhkaavia pilviä, että tämäkin koulu keskeytettiin 9. päivänä elokuuta ja kaikki oppilaat komennettiin takaisin omiin yksikköihinsä. Menin Rankin linnakkeelle ja olin sieltä parisen viikkoa, kunnes sain jälleen komennuksen siirtyä Kotkan radioasemalle. Sodan uhka oli käynyt entistä vakavammaksi ja niinpä se sitten syttyikin marraskuun 30. päivä 1939. Samana päivänä olivat venäläisten lentokoneet jo Kotkan yläpuolella pommittain kaupunkia. Suursaari siinä Kotkan edustalla joutui pian vihollisen haltuun ja näin olivat viholliset päässeet lähemmäksi Kotkan rannikkoa. Kuitenkin olivat Kotkan edustalla Rankin ja Kirkonmaan linnakkeet tykistöpattereineen ja kauempana Suomenlahdella oli useampia vartioasemia, joiden tehtävänä oli estää yllätysten tapahtuminen. Nämä vartioasemat toimivat myöskin näiden linnakkeiden tulenjohtoasemina. Kun olin saanut radioalan koulutuksen, niin sain sodan alkuvaiheessa komennuksen siirtyä sieltä Kotkan radioasemalta eräälle etuvartioasemalle radiolähettimen hoitajaksi. Tämä vartioasema sijaitsi pienellä Suurlakan saarella, joka oli noin 10 kilometriä Haapasaaresta Suursaaren suuntaan. Kotkasta Haapasaaren kautta minun matkani sinne sitten suuntautui. Talvi kun silloin oli, niin jäätä pitkin hämärissä sinne sitten hiihdettiin. Kooltaan saari oli noin 150 kertaa 300 metriä ja se oli melkein puutonta kalliota. Ainoastaan saaren laella oli joitakin männynkäppäröitä samoin saaren pohjoisella sivustalla. Ennestään saarella oli 9 miestä vartiotehtävissä. Asumuksena meillä oli lauroista tehty noin 3,5 × 4,5 metriä suuruinen mökki, joka sijaitsi saaren pohjoisrannalla erään kalliokielekkeen suojassa. Tämä oli sitten 10 miehen asumus, johon oli sopinut paikka vielä myöskin radiolähettimelle ja hellauunille ruoan laittamista varten. Vartioaseman päällikkönä oli kersantti Esko Rantala ja vartiomiehenä olivat Valtteri Lilberi, Jorma Vainio, Veijo Kiviranta, Kalle Kyldeen, Olli Parkkonen sekä vapaaehtoiset nuoret kaverit Jorri ja Onni. Ja ruoanlaittoiselle porukalle oli uskottu sotamies Janhusen tehtäväksi. Minun tehtäväni oli sitten yhteydenpito linnakkeille kummallekin, Kirkonmaalle ja Rankin ja Haapasaareen radiolla. Puhelinta meillä ei ollut. Vartiopaikkana meillä oli kallion lailla oleva tasanne, jossa kasvoi näkösuojaksi joitakin männynkäkkäreitä. Siitä oli aika hyvä näkyvyys etelään sinne Suursaaren suuntaan, jota vihollinen nyt miehitti. Päivällä oli vartiossa vain yksi mies kerrallaan, mutta yöllä oli sitten pari vartioa. Mekin me olimme naamioineet puilla,
sillä tämän paikan piti säilyä ehdottoman salaisena. Huolto meillä tapahtui Haapasaaresta käsin, koska päivällä ei voinut avoimella jäällä liikkua, kävi huoltopartio aina öiseen aikaan tuomassa meille postin ja muut tarvikkeet. Vihosen jalkaväen toiminta oli sodan alkuvaiheessa meidän lohkolla vähäisempää. Suusaaresta käsin kävi kyllä öiseen aikaan tiedustelupartioita, mutta meidän asemalla ei niitä vielä alkuaikoina osunut. Näiden partioiden tehtävänä oli ottaa vanki mukaansa sinne Suursaareen ja eräältä meistä itäänpäin olevalla vartioasemalta nehän sen saivatkin. Oli tärkeää hommaa heillä, että tietää vähän rannikkopuolustusta näiden vankien avulla. Sen sijaan vihollisen lentotoiminta oli vilkasta ja minun tehtäväni oli antaa niistä hälytys Kotkaan ja muuallekin aina silloin, kun viholliskanat olivat matkalla Suomeen. Näitä ilmoituksia täytyy päivittäin antaa useitakin. Siksipä täytyy pitää erittäin hyvää huolta radioyhteyksien toimivuudesta. Tämän varmistamiseksi täytyy aina määrätyin kellon ajoin ottaa koeyhteyksiä puolin ja toisin. Yleensä kaikki yhteydet tapahtuvat salakielellä, mutta koodiavaimen avulla ne ymmärrettiin molemmin puolin. Oli pakko käyttää salakieltä, sillä Suursaari oli lähellä ja siellä ne hyvin kuuluivat. Kuten jo mainitsin, oli vihollisen jalkaväen liikehdintä sodan alkuvaiheessa vähäisempää. Suomenlahti oli paksussa jäessä, jota mitään estettä ei jalkaväen toiminnalle ollut. Vihollisjoukkoja kyllä ajoittain näkyi, mutta ne pysyivät aina kauempana. Olimme ehkä hieman varomattomia ja hyväuskoisia, kun sitten eräänä yönä meidät palautettiin karmeon todellisuuteen. Sinä yönä Walter Lilberi kaverinsa kanssa vartiosta. Kaverusten hiljaa jutellessa Lilberi yhtäkkiä huomasi, että vartiopaikan ja rannan välissä olevan kiven takaa jokin liike. Samassa alkoi kuulua hiljaista puhetta samalta suunnalta. Silloin vartiomiehelle selvisi, että vihollinen oli nyt saarissa. Toinen vartiomiehistä avasi sitten tulen näitä liikkuvia varjoja kohti ja Lilberi säntäsi mäkille herättämään muita kavereita. Me olimme nukkumassa ja heräsimme siihen, kun ova repäistiin vauhdilla auki ja ovelta kuului kova karjaisu, ryssi, ja tiesimme heti, mitä se tarkoitti, ja kyllä siinä säpinä syntyi. Kun tilanne tuli yllätyksenä, nukuimme puolipukeessa, ja sen kyllä arvaa, millainen kohina siitä syntyi, kun 8 miestä pienessä pömpelissä suki vaatteita päällänsä ja etsi kivääriä käteensä. Selvisimme siitä kaikki viimein ulos, ja kun näimme tilanteen, haimme asemamme kivien takaa. Paljon siinä ei näkynyt, melkein pimeää kuin oli, mutta suulo liekkejä kohdin ammuskeltiin. Näimme vain ikään kuin varjoja häivähtöön aina silloin, kun ryssät juoksivat kiven takaa toisen kiven taakse. Kun selvisimme ensihämmästyksestä, huomasimme pian, että eihän tässä nyt suurta hätää olekaan. Ammumme vain niin paljon kuin kerkisimme. Tätä rähinää kesti puolisen tuntia ja sen jälkeen alkoivat vanjat hiipiä hiljaa rantaa kohti. Menivät samaa kyytiä jäälle ja ottivat suunnan kohti Suursaarta. Ammumme sinne perään, mutta se oli sellaista umpimähkäistä ammuntaa. Kahakan mentyä ohi huomasimme, ettei meidän porukalla ollut käynyt mitenkään. Ja viholliseltakin oli vain yksi näytti kaatuneen siihen samassa kaatossa. Kun tilanne oli rauhoittunut, otin radiolla yhteyden Haapasaareen selvittääkseni tilannetta. Eivät tahtoneet oikein uskoa, että saarellamme on enää suomalaisia. Tässä kävi nimittäin sellainen yhteensattuma,
että samaan aikaan kun venäläiset tulivat toiselta laidalta saarelle, niin toiselta laidalta tuli muonapartio Haapasaarista. Muonapartio tietenkin pelästyi kovaa ammuntaa, lähti meidän asiasta mitään tietämättä takaisin Haapasaareen. Takaisin päästyään he sanovat venäläisten nyt isännöivät meidän saarta. Kahakan loputtua meillä oli kyllä yksi mies kateissa ja luulimme jo, että hän olisi joutunut sitten ryssien vangiksi. Myöhemmin selvisi sitten, että hän oli yhyttänyt sen muonapartion, joka sieltä Haapasaaresta tuli, ja mennyt sen mukana Haapasaareen. Tämä yöllinen kahina oli meillä sellainen opetus, että sen jälkeen nukumme yöllä melkein täysissä varusteissa ja kiväärikärjen ulottuvilla. Päivällä oli sitten tilaisuus keventää hieman varustusta. No sitten sodan alkupuolella oli vihollisen puolelta enemmän öiseen aikaan tapahtuvaa partiotoimintaa. Mutta talvisodan loppupuolella alkoi kuitenkin näkyä enemmän jalkaväen liikehtimistä päivälläkin meitä kohti sieltä Suursaaren suunnasta. Pariin otteeseen oli oikein vakavampi yritys. Ensi kerralla tuli vihollinen leveällä rintamalla jäätä pitkin. Kun meillä oli yhteys Kirkonmaan ja Rankin linnakkeisiin, niin ammutimme siellä olevilla 6 ja 10 tuuman tykeillä tämän rintaman hajalle. Eivät olleet vielä meitä lähelläkään, kun he kääntyivät takaisin Suursaarta kohti. Toisella kerralla pääsivät kiväärin kantamatkan päähän saarista, mutta jälleen tykistön tuli käännyttäne takaisin. Valmistaudumme juuri ampumaan kivääreillä, mutta laukaustakaan emme tarvinneet ampua. Vartioasemallamme oli kaikkien 10 miestä, ja uhka asemaamme kohti sodan loppuvaiheessa tuli sen verran suureksi, että meillä lähetettiin yksi joukkue jalkaväkeä varmistukseksi. Se helpotti meitä suuresti, sillä etenkin henkinen paine alkoi jo olla aikamoinen. Vihollinen kun saattoi tulla etenkin yöllä saaremme miltä suunnalta tahansa. Mutta suurempia hyökkäyksiä ei kuitenkaan enää sodan viime päivinä ollut, ja niinpä koitti se kylmän harmaa maaliskuun 13. päivä, jolloin radiosta kuulimme, että oli tehty rauhansopimus. Jos muuten tuo alueen luovutukset ja kaikki, niin millä tavalla te reagoitte siihen, oli sellainen kammottava uutinen? Joo, se toisaalta helpotti kovasti oloa ja toisaalta taas kiristi tunteita, kun saatiin tietää rauhan ehdot. Mutta hieman vielä jännitti sekin, että millä puolella rajaa tämä vartiopaikkamme tulisi kuulumaan. Suomen puolellahan se suurrakka jäi, ja sieltä jatkomme sitten pienennetyllä porukalla vartiotoimintaa vielä pitkän aikaa. Mutta luultavasti olivat tyytyväisiä sittenkin meidän toimintaan siellä, sillä tunnustuksena toimistaan. Siellä saarella sai koko porukka aikanaan vastaanottaa toisen luokan vapauden mitalle. Niin, sitten kun kesä tuli, niin tiedotimme vain rannikolla, minkä tyyppisiä aluksia kulki ohitsemme. Enimmäkseen se oli vailla siellä saarella sellaista ajan tappamista ja auringon ottamista. Vartioaseman kantajoukko oli koottu Kotkan tienolta. Ja se oli sekoitus nuorempaa ja vanhempaa ikäluokkaa. Hyvin me tulimme toimeen keskenämme. Ja hyvät muistot vain kaverista jäivät. Ja sitten koitti viimein heinäkuun 31. päivä vuonna 1940. Ja silloin koitti minulla lähteä siviiliin. Lähtiessäni sain käteen sotilaspassin, johon oli merkitty samaan rimpsuun suoritettu asevelvollisuus ja talvisota. Palveluaika kaikkiaan tässä jaksossa oli 1 vuosi, 8 kuukautta ja 13 päivää. Niin talvisota oli päättynyt ja sinut kotiutettiin. Miten sitten jatko? No, tietysti kun sieltä talvisodasta päästiin pois, niin
siviilielämähän se alkoi ja sinne se Marinkylään sitten tietysti ne askeleet suuntautui ja siellähän oli se maatila, jonka puuhissa sitten se koko talvi meni ja maanviljelijä kun olin, niin niissä hommissa se aika kului. Mutta että kun sen talven jälkeen niin oli noin, se jatkui sota Euroopassa yhä eteenpäin ja tilanne Suomessakin oli niin epävarmaa. Ja sen takia Suomessakin tehtiin uusia järjestelyjä puolustusvoimien reservinkin varalta. Ja kun näitä järjestelyjä tehtiin, niin tähän liittyen muodostettiin Pohjois-Kymenlaakson alueelle oma rykmentti, joka sai nimekseen JR-25. Rykmentin komentajaksi nimitettiin eversti Ilmari Pallari. Sittemmin tämä rykmentti tunnettiin aivan yhtä hyvin piikkirykmentin nimellä. Yhtenä osana tähän rykmenttiin kuului granaatinheitin komppania, joka koottiin etupäissä inkeroisten miehistä. Komppanian päällikkönä oli kapteeni Kalle Ruuskanen, ensimmäisen joukkueen johtajana Vänrikki Eino Pölkky ja toisen joukkueen johtajana Vänrikki Aulis Koivusalo. Komppanian vääpilinä toimi ylikersantti Väinö Seppälä ja kaikkiaan tämän komppanian vahvuus oli 154 miestä. Minä olin suorittanut asevelvollisuuteni talvisodan aikana rannikkopuolustuksessa, mutta nyt uusien järjestelyjen takia jouduin myöskin tähän komppaniaan ja viestiä aliupseerin hommiin. Kun aika oli silloin niin jännittynyt ja epävakaata, oli luonnollista, että puolustusvoimat olivat hyvin varpaillaan. Niinpä meilläkin pidettiin kertausharjoitukset jo keväällä vuonna 1941 vapunpäivän tienoilla. Ne pidettiin osaksi Kauselassa ja sitten täällä Inkeroisten ampumamajalla. Monille granaatinheitin oli aivan uutta asiaa ja niinpä heittimeen ja siihen liittyvään tulenjohtoon sekä viestintään haluttiin porukkaa hieman perehdyttää. Yhtenä kouluttajana täällä ampumamajalla oli muun muassa kokelas Mikko Juva, joka myöhemmin tuli hyvin tunnetuksi kirkollisissa tehtävissä. Kun tilanne oli niin jännittynyt, kävi siinä sitten niin kuin vähän ounasteltiin, yleinen liikekannallepano määrättiin koko valtakuntaan. KRH-komppania kokoontui tänne Inkeroisten ampumamajalle 18. päivänä kesäkuuta 1941. Siellä sitten jaettiin aseet ja varusteet sekä valmistauduttiin lähtöä varten. Kesäkuun 21. päivänä, päivän vastaisena yönä, marssittiin sitten Inkeroisten asemalle. Täällä lastattiin koko komppania varusteineen junaan ja aamusella Viiren maissa lähti juna kolkuttelemaan kohti Kouvolaa. Määränpäätä ei vielä tiedetty, eikä varmaan kenelläkään ollut aavistusta siitä, miten pitkä reisu siitä voisi tulla. Puhuttiin vain jostain 3 kuukauden pikavisiitistä. Ensimmäinen määränpää tiedettiin pian, sillä jo kello 8 tienoissa oltiin Luumäen asemalla. Ja tässä koko komppania purettiin pois junasta. Asemalta komppania marssi noin 4 kilometriä. Sopiviin maastoon pystytettiin teltat ja koko porukka majoittuu siihen. No niin, käännetään nauhaa. Kesäkuun 30. päivänä komppania muutti majapaikkaa. Marssimme silloin Simolaan, joka oli jo lähempänä rajalinjaa. Jälleen teltat pystyyn ja majoitusalue kuntoon. Aika näillä molemmilla majoitusalueilla käytettiin etupäässä koulutukseen. Tilanne kuitenkin edelleen kiristyi. Ilman mitään sodanjulistusta totesimme vain, että olimme taas sodasta Neuvostoliiton kanssa. Meidän komppanialle se tiesi jälleen siirtoa. Heinäkuun 4. päivänä marssimme Haapajärvelle. Majoittaudumme Nurmijoen rannalle telttoihin. Heittimet laitettiin asemiin
Puhelinlinjat vedettiin eteen rajalinjalle ja tulonjohtoja asettui asemiin. Nyt alkoi sellainen 1,5 kuukautta kestänyt vihanpito rajalinjan molemmin puolin. Päivittäin ammuttiin pienemmillä ja vähän isommillakin aseille kummaltakin puolen rajaa. Varsinaista hyökkäyskäskyä ei ollut annettu, mutta sellaisia väkivaltaisia tiedusteluretkiä rajan yli tehtiin etupäässä jalkaväkikomppanien voimin, mutta myös KRO-komppanien poikia oli niissä mukana. Se oli kuitenkin sellaista vähemmän ankaraa sodankäyntiä. Tällä rajalinjalla sattui kuitenkin ensimmäinen tappio meidän komppanialle, kun tulonjohtoessa ollut alikersantti Reino Kukanaho sai luorin käsivartensa läpi. Kesä oli silloin parhaimmillaan ja Nurmijoen rannalla kun oltiin, oli uiminen mukavaa vastapainoa sen hetkiselle sodan käynnin. Tätä hiljaiselua ei kuitenkaan kestänyt kauan. Elokuun 22. päivänä oli havaittu, että vihollinen oli vetäytymässä rajalta ja samalla piikkirykmentti sai hyökkäyskäskyn. Meidän komppanian kummallakin joukkoilla oli 3 heitintä. Ensimmäisellä joukkoilla 120 millin niin sanotut raskaat heittimet ja toisella joukkoilla 90 millin niin sanotut kevyet heittimet. Systeemihän tässä sodankäynnissä oli sellainen, että heittimet seurasivat etenevien jalkaväen mukana ja aina kun tilanne juuttui paikoilleen, heittimet laitettiin asemiin. Viestimiehet vetivät linjat eteen ja tulonjohtomiehet ammuttivat tarvittaviin kohteisiin. Ensimmäinen joukkue ylitti rajan Lautalan kylän kohdalla. Eteni sitten jalkaväen rinnalla radan ja maantien suunnassa aina tienhaaraan asti. Eteneminen oli ollut aika kovaa. Taaksekin oli jäänyt vihollisjoukkoja ja niin ensimmäinen joukkue joutui siellä ampumaan myöskin taaksepäin. Yksi taakse jäänyt vihollispartio yllätti joukkojen tuliaseman ja tässä kahakassa kaatui komppanien vääpeli Väinö Seppälä. Hän oli ensimmäinen kaatunut meidän komppaniassa. Tienhaarasta eteneminen jatkui Lavolan, Tammisuon ja Maaskolan kautta sommeeseen, johon oli muodostunut niin sanottu Porlammin motto. Toinen joukkue ylitti rajan 32 rajakomppanien mukana Nuijamaan kohdalla, eteni sitten kanavan suunnassa aina Juustilaan saakka. Kun joukoilla oli tarkoitus saarustaa vihollinen johonkin Viipurin eteläpuolelle, seurasi toinen joukkue jalkaväkeä Ihantalan, Kaipolan, Karisalmen ja Huumolan kautta Ollin kankaalle, joka oli sitten siinä Porlammin motin toisella puolella. Näin oli yhteys viholliselta itäänpäin katkaistu. Sommeesta ja Ollin kankaalta käsin antoivat molemmat joukkueet jalkaväelle tehokasta tulitukea motin kypsyttämiseksi. Niinhän siinä sitten lopulta kävi, että parin päivän kuluttua tämä Sommeen Porlammin motti oli kypsä. Ja loput viholliset antautuivat. Kun katselin sitä antautuneita sotilaita, niin aika monen kasvonpiirteet viittasivat Uralin toisella puolella asuviin kansoihin. Tuskin kaikki tiesivät eessä, missä sillä hetkellä olivatkaan. Kaos taistelutanteella oli taistelun jälkeen valtava. Oli kaatuneita sotilaita, oli kuolleita ja vallollaan juoksevia hevosia, sotilaskalustoa ja erilaista kuormastoa tiet täyteen. Vangeksi jääneiden sotilaiden mieliala oli tietenkin matalalla. Sieltä sattui vielä sellainen tapaus, että kun kävelin siinä kentällä taistelun jälkeen, niin nousi erästäkin poterosta mies ylös vesissä silmin, heitti kiväärinsä pois ja näytti käsillään, että hänellä oli siellä monta eri pituusta lasta sillä kotona. Piti vaan rauhoittaa, että ei tässä nyt enää mitään hätää ole.
Se oli sodan keskellä sellainen mieleenjäävä tapaus, joka vieläkin useasti tulee mieleen. 10 vuorokautta oli ollut yhtä mittaista taistelua, mutta Porlaan ja Matin lauattua pääsi piikkirykmentti ja myös KRH-komppania sen mukana huilimaan niin sanottuun Rauhanlahden maastoon. Se oli vain lepoa ja valmistautumista tulevaa varten. Noin viikko huilittiin, mutta sitten syyskuun 11. päivänä komppania marssi Nurmen asemalle. Siellä se lastattiin junaan ja iltapäivällä juna lähti kohti Kouvolaa ja meille tuntematonta päämäärää kohti. 3 päivän kuluttua päämäärä selvisi, sillä oltiin kolkuteltu junassa Joensuun, Sortavalan, Suojärven asemien kautta Jessoilaan, jossa tapahtui sitten purkaus. Siitä marssittiin vielä Säämäjärven kylän laitaan, jossa majoituttiin hetkeksi telttoihin. Viimeistään tässä vaiheessa oli meillä jokaiselle tullut selväksi se, että piikkirykmentti oli saanut tehtäväksen edetä tien suunnassa kohti Petroskoita. Eteneminen alkoi melkein välittömästi ja heittimemme joutuivat aina avustamaan sitä yksikköä, joka tulitukea tarvitsi. Vihollinen oli vetäytymässä, mutta heti alkuun jouduttiin Villavaarassa mukaan taisteluun, jossa meillekin tuli miehistitappioita, mutta eteneminen kuitenkin jatkui. Ensimmäisellä joukkueella oli raskaat heittimet, jotka kulkivat vain hevosten vetäminä. Näin ollen oli selvää, että sen eteneminen tapahtui etupäässä tien suunnassa. Toisella joukkueella oli kevyet heittimet, siinä putkipaino on noin 35 kiloa ja alusta noin 25 ja ammusten paino oli noin 3 kiloa. Tässä joukkueessa heitimet joutuvat monta kertaa ottamaan putken ja jalustan sekä ammukset selkäänsä ja kiertämään jalkaväen mukana metsien kautta katkaisemaan vihollisen paluutie. Tätä systeemiä sanottiin koukkaukseksi ja tähän perustui aika paljon sodankäynti siellä Itä-Karjalassa. Eteenpäin sen Petroskon suuntaan jatkui ja joukkomme onnistuivat mutittamaan vihollinen Tsapeljärvelle. Kalustoa jäi paljon jäljelle, mutta metsien kautta huomattava osa sotilaista pääsi livahtamaan omalle puolelleen. Kun olimme Petroskon portailla, saimme tiedon kaupungin valtauksesta ja sen olivat tehneet etelän suunnasta tulleet Laakuksen panssarijoukot. Niin sitten tappiota vaatineen suojujan ylityksen ja suojun valtauksen jälkeen piikkirykmentin tie kääntyi pohjoiseen suuntaan. Vihollisen perääntyessä etenimme Kenttijärven kautta Munijärvelle, johon vihollisin oli pureutunut. Vänrikki Koivusalan toinen joukko oli jälleen kiertämässä toisen pataljonan kanssa vihollisen selkään, ja pian oli tämä motti kypsä. Tämän jälkeen koko komppania ja osa kalustosta lastattiin autoihin, ja siirryttiin noin 50 kilometriä pohjoiseen lähelle Pyhäniemen kylää, johon vihollinen oli taas pureutunut. Jälleen toinen joukkue koukkasi jalkaväen mukana yön pimeydessä kylän taakse, ja aamulla oli kylä hallussamme. Tästä alkoi pitkä ja erittäin raskas jatkuvien taistelujen ja koukkausten sarja. Oltiin erämaassa, jossa tieyhteydet olivat melko vähäiset. Vihollinen tietysti pureutui aina sille sopiviin kohteisiin ja tappioiden vähentämiseksi johtajat kierrättivät aina osan joukoista vihollisen taakse. Tällä systeemillä onnistuimme miehittämään edessä olevat Juustjärven, Mäntyselän, Kumsjärven kylät ja olimme lokakuun viimeisenä päivän aamulla Kontiovaarassa. Koko päivän kestäneen taistelun jälkeen paikka oli illalla hallussamme. Olimme olleet paljon yhteistoiminnassa rykmentin 3. pataljoonan kanssa, ja nyt Kontiovaarassa meillä oli yhteinen kenttähartaus. Täällä pataljoonan komentaja majuri Savolahti
antaa myös tunnustuksen komppaniamme toiminnasta. Piikkirykmentti oli eden pohjoissuunnassa jo Karhumäen korkeudelle saakka, mutta nyt sen suunta kääntyi itäänpäin kohti Karhumäkeä. Eteneminen hidastui, sillä joukot olivat aika väsyneitä ja vastus oli koventunut. Johdon tarkoitus oli saartaa Karhumäki, ja meidän tehtävänä oli kiertää jalkaväen mukana tämä paikka ja siirtyä sen itäpuolelle lähelle Lumbuusia. Niinpä meidän huoltotiekin kulki sankassa metsässä, jossa ryssän partiota oli paljon liikkeellä. Marraskuun 21. päivän vastaisena yönä eräs ryssän partio yllätti meidän kolman hevosen huoltokolman. Väityksestä hevoset tapettiin, kaksi miestä kaatui ja kaksi pääsi pakoon. Siinä meni posti, samoin kuin nämä paketit, jotka tältä mämmälästä sotilaalla lähetettiin. Tilanne pysyi hetken ennallaan, mutta joulukuun 6. päivänä oli Jäännisjärven pohjoisrannalla sijaitse Karhumäki meikäläisten hallussa. Näihin aikoihin tahtovat omat ja vihollisen joukot olla hieman sekaisin. Muun muassa samana päivänä, kun Karhumäki vallattiin, niin meidän raskaan joukkojen tuliaseman osui yksi 100 miehen ryssän partio, joka kyllä karkoitettiin Alvar Rantalahden johtaman jääkärijoukkojen avustuksella. Seuraavana päivänä lähtivät joukkueenjohtaja Koivusalo ja lähettinsä Erkki Rantanen tiedustelemaan uutta asemapaikkaa heittimille. Me muut jäimme siihen vartuskelemaan heitä eräällä tiellä lähellä Pinduusia siinä Vitskan ja Lumbuusin välillä. Pian samasta suunnasta, mihin he lähtivät, käveli yksi kaveri lumipuukku päällään meitä kohti. Emme kiinnittäneet siihen tietysti mitään huomiota, mutta kun mies on 50 metrin päässä meistä hyppäsi metsään, niin sitä vähän ihmeteltiin. Ihmetys lisääntyi, kun mies 20 metrin päässä meistä kävi makuulle erään katajapenkon taakse ja rupesi tähtäämään meitä konepistoolilla. Kyllähän me siinä kovasti hölmistyttiin, mutta kun mies jatkuvasti veti konepistoolin liikkuvat osat taakse ja yritti selvästi ampua meitä, niin pakkohan meidän oli mies eliminoida. Vähän jännitti, kun mentiin miestä katsomaan, että just tässä sittenkin oli oma mies. Kovasti helpotti, kun hatun takaa näkyi punainen tähti. Kun tarkastelimme miehen asetta, niin kaverin konepistoolin patruunapesässä oli kuula mennyt poikittain. Ja siinähän se oli sitten meidän tuurimme sillä kertaa. Sitten puhtaana pysyminen ei oikein niissä olossa aina tahtonut onnistua. Kun matkan varrella sauna sattui, niin pyrittiin sauna lämmittämään, kun vaan aikaa oli. Erään kerran Veikko Manner kavereineen löysivät saunan, ja kun tilaisuus oli, niin päättivät lämmittää sen. Kaverit lähtivät jonnekin asioillaan ja Veikko ja lämmitys puuhiin. Sytytettyään tulen uunin, hän kääntyi ovella päin ulos mennäkseen. Saunan ovella olikin häntä vastassa kaksi täysissä varusteissa olevaa vanjaa. Tilanne oli yllättävä ja Veikolla ei ollut käsillään minkäänlaista asetta. Kun Veikko oli sellainen rauhallinen tyyppi, niin sanoi vain harraaksen, että antakaapas pojat pystyt pois. Ei ne puhetta ymmärtäneet, mutta pystyt kyllä Veikolla antoon. No sitten Karhumäen valtauksen jälkeen etenimme ohi Lumbuusin koilliseen erästä lankkutietä pitkin. Päädyimme Hiisjärven ja Voljärven yhdistävän Salmijoen rannalle, jonka johtajat olivat valinneet puolustuslinjaksi. Eteneminen pysähtyi tähän, ja likaisia kun olimme, niin sauna oli, se taas tuli mieleen. Huijalan Paavon komennuksessa pian pystyyn saatiin, ja jouluaattona se olikin sitten kovassa käytössä. Lämmin ei ollut haitaksi, sillä ulkona oli pakkasta yli 35 astetta.
mutta rauhassa saimme kylpyä, mutta joulupäivänä vihollinen teki vastahyökkäyksen, jossa Kovarho molemmat joukkueet joutuivat ampumaan kiivasta tulta. Sitten täällä Salmijoella, vaikka nyt oltiin sodassa, niin sattui vähän sellainen hupainenkin tapaus, josta on syytä mainita, sillä olimme 31. päivän vuodenvaihteen tienoilla, menimme siihen Salmijoen rantaan Sulo Siltasen kanssa tulojohtueeseen. Ja kun siitä Salmijoen yli aina yrittivät ne viholliset tulla, niin ajateltiin, että silloin kun oli aattoilta, uuden vuoden aattoilta oli kuutamo ja oli jo niin pimeä, että ainoastaan kuuvalo valaisi sitä törmää. Ja sieltä sitten vihollinen oli öiseen aikaan aina siinä törmällä ja päivällä niiden joukot olivat vähän taaempana. Ja sitten kun tuli se uuden vuoden aattoilta, niin siihen törmällä rupisi näkymään aika paljon liikettä. Ja kun ei oikein tarkkaa tietoa ollut, niin tietysti tuli mieleen, että nyt ne taas yrittävät sitä Salmijoen ylitystä. Ja sitten ei siinä muuta auttaa, kun on luutnantti Valtakari, jonka joukkue siinä oli, jonka lohkolla me olimme, niin se oli ainoa keino, että antaa tulta sinne Salmijoen takarinteeseen niin paljon, että varmaan vähän niin kuin ennakkoon, etteivät kerkeä jäällä. Ja niin se ammutti, ja niin mekin ammutimme KRH:lla siihen Salmijoen takana olevan törmälle. Ja hiljastahan sieltä tuli, kun kaikki aseet aikans puhuvat. Ja sitten ihmeteltiin vähän, että aavisteltiin näin, että nyt ne torjuu vähän niin kuin pelästyvät meidän ennakkoammuntaan ja lähtivät takaisin. Mutta se kumminkin se asia jäi mieleen sitten vähän niin kuin vaivaamaan, ja kun tuli sitten taas seuraava aamu, niin Valtakarin joukkojen miehet, niin sinne meni partio katsomaan, että mitä siellä oli oikein niin kuin tapahtunut jo. No sitten kun aikansa siellä olivat ja tulivat takaisin, niin jotain vetivät takaisin siinä tullessaan ja ihmeteltiin vähän. Ja siellä oli sitten hirvi, jota ne vetivät sieltä takaisin. Se hirvilauma oli tullut kuutamon valossa tullut siinä kävelemään siinä rantatörmässä ja se erähytti koko joukon ampumaan sinne. Mä ammuttiin hirvilaumaa kokonaan, koko Valtakarin joukko ja KRH-miehet. Ja siinä me huvittiin niin kuin meidän komppanian päiväkirjassa siltä päivältä sanotaan, että kaikki rauhallista, mutta minusta tuntuu, että hirvilauma ei ollut oikein samaa mieltä tästä asiasta. Tällaistakin voi sattua siellä sodassa, jossa nyt on kaikkikin voi tapahtua. Niin soppaa ei, että pitkäksi aikaa hiljaa. Niin. Ei vaan tiedä, että tuliko siitä meidän komppania mitään. Ei ainakaan ei ollut mitään jälkikäteen juttu, mutta ei me paljon uskallettu Ruuskaselle mitään asiasta paljon sanoakaan, niin olisi pian ollut vähän kiukkuisia meille, että kalliita granaatteja uhraa hirvi joukko. Niitä näinkin voi sattua sodassa. Mutta sitten kun oltiin siinä Salmijoella ja siinä sitten oli sellainen tilanne, että miehet olivat aika väsyneitä ja yleensä ja vihollisen vastahyökkäykset aina vaan yltyivät. No sitten kaikkein pahin tilanne syntyi tammikuun 8.–9. päivänä, kun vanijat pääsivät silloin pureutumaan Hiistäyden jään yli Sorminiemeen, yli meidän selustaan taaksepäin. Silloin kaikki liikennevät hevosmiehet ja töpinän joukot joutuivat linjaan, ja yksi raskaan heittimistä putki suunnattiin taaksepäin. Mutta nuorten ikäluokkien avulla, silloin nimittäin tuli juuri se 22-3 syntynyt miehet sinne avuksi, ja vanijoen hyökkäys kuitenkin torjuttiin, ja pikkuhiljaa kovia miehistötappioita kärsien nörryssät lopulta vetäytyvät yli Hiisjärven omalle puolelleen.
silloin oli yhtä jaksoa sitten niihin aikaan 4 kuukauden aikana edetty taistellen yli 200 kilometriä. Paljon oli yövytty paljaan taivaan alla, mutta joskus kun räntäsateessa tai tuiskussa saatiin teltta pystyyn ja havuja sen lattialle ja kamina lämpiämään, niin kyllä olo tuntui ihan taivaalliselta. Unta ei tarvinnut kauan odottaa. Mutta yksi asia tämänlaatuisen sodankäynnissä on minun mielestäni jäänyt aivan liian vähällä huomioon. Kun me muut huolasimme vain omasta itsestämme, niin ajomiehillä, eli hevosmiehillä, oli itsensä lisäksi vastuullaan myös hevosen hyvinvointi. Satoi tai tuuli, tai oli kova pakkanen, niin aina piti yrittää löytää hevoselle jonkinlaista suojaa jossain puun alla. Hevonen oli niissä oloissa ratkaisevan tärkeä, sillä komppanien kalusto kulki yksinomaan hevosta vetämänä. Taistelut kuitenkin jatkuivat, mutta tammikuun 28. päivänä koitti se hetki, joka oli jo kaikkien mielessä. Me pääsimme huilimaan takalinjalla. Lepopaikkana meillä oli Karhumäen länsipuolella oleva matkajärvi. Täällä me vietimme aikaa parhaan kykymme mukaan, kunnostimme vähän aseitamme ja kalustoja ja teimme pikkasen linnoitustöitäkin Karhumäessä. Täältä pääsivät myöskin vanhin ikäluokka vuonna 1902 syntyneet miehet siviiliin. Mutta lepo loppui aikanaan ja maaliskuun 12. päivänä vuonna 1942 alkoi marssi kohti Karjalan maaselkää ja Suurlahtea. Rintamalinja oli täälläkin jo vakiintunut paikoilleen ja maaliskuun 15. päivänä piikkirykmentti otti rintamavastuun JR24. Meidän komppanian ensimmäisen joukkueen heitin asema sijoitettiin heti alkuun Ala-Petkeljärven itärannalle ja tulenjohtopaikka sijoitettiin Seesjärven eteläkärjessä olevan Suurlahden kylän reunamille, siis Liistalammen pohjoispäähän. Toinen joukkue joutuu muuttamaan tuliasemaan useaan kertaan. Tämä sen takia, että joukkue sai myöhemmin kesällä isommat heitteet. Tulenjohtopaikkaa joukkue myös, tämä toinen joukkue myös vaihtoi. Aluksi paikka oli Seesjärven rannalla olevassa Kenraaliniemessä, mutta myöhemmin se vaihtuu Liistelämän eteläpäässä olevaan Leijona tukikohtaan. Ne jatkuu edelliseltä nauhalta. No joukkueiden heitinasemissa ja tulenjohtoissa ryhdyttiin heti korsujen kaivuuseen ja viikon kuluttua asettiin turvallisesti maan sisällä. Ei kyllä osattu silloin vielä arvata, miten pitkäksi aikaa se asuminen voisi niissä tulla. Vaikka tämä oli asemasota, niin tulitoiminta molemmin puolin välimaastoa oli joka päiväistä. Ampumahaudat ja pesäkkeet molemmin puolin oli kaivettu ja niissä oli jatkuva miehitys. Kohteena meidän heittimillä oli etupäässä piiskatykit, konekivääri ja heitin asemat. Näin tuntui olevan myöskin vastapuolella naapurinkin tavoitteena, etenkin piiskatykin ammu sieltä lähti herkästi, jos vähänkin enemmän pesäkkeestä näyttäytyi. Ensimmäisen joukkojen tulehtopaikka oli melko rauhallinen, mutta toisen joukkojen tulehtopaikka Leijona tukikohdassa ei sitä ollut. Täällä vanjojen hyökkäysyritykset toistuivat tavan takaa. Erikoisen voimakkaan hyökkäyksen teki vihollinen koko lohkomme alueella heinäkuun 3. päivänä 1943. Silloin vanjat voimakkaan tykistön tukemina yrittivät päästä asemiimme, mutta joutuvat kuitenkin palaamaan takaisin jättäen kaatuneensa välimaastoon. Tässä torjunnassa oli ratkaisa osuus toisen joukkojen tulenjohtueella. Oman hommansa lisäksi pojat konepistooleilla karkoittivat tukikohtaan pyrkivät vanjat. Tästä saivat seuraavana päivänä eversti Pallarin kiitokset
ja lämpimän käden puristuksen. Kun aika kului ja tilanne tällä rintamalla lohkolla pysyi muuttumattomana, niin siihen ikään kuin turtui ja tuntui joka päiväiseltä. Tätä kuvaa hyvin se 10. komppanian joukkueenjohtaja Olli Linnakon toteamus, että hän kyllä käy nukkumaan tänne etulinjan korsuun laverille aivan yhtä luottavasti kuin sinne kotona olevalle tehtaanmäen Petille. Kun jouduttiin siihen asemasotavaiheeseen, niin miehistöä huomattavasti piristi se, että säännölliset kotilomat alkoivat vetää. 3 kuukauden välein oli jokaiselle mahdollisuus päästä 10 vuorokauden kotilomalle. Ja komppanien päälliköllä Kalle Ruuskasella oli komentopaikkansa joukkoiden välissä siinä Petkeljärven itärannalla. Sieltä hän johti sotilaallista komppanian toimintaa, mutta hän oli myöskin sellainen isähahmo, joka yritti kaikin keinon pitää porukkansa mielen virkeänä. Niinpä komppanissa kävi erilaisia viihdytyskiertoita, mutta paras tapahtuma oli se, kun Inkeroisten kisasiskot Iiro Salmelan komennassa saapuivat vierailulle kesäkuun 4.18. päivänä 1943. Kävi vastaanottamassa heitä Karhumäessä, ja kyllähän siinä kättä puristettiin kovasti. Iikun ryhmä viipui komppaniassa 10 päivää, ja meillä oli tehty oikein esiintymislavakin heitä varten. He olivat tuttuja melkein jokaiselle miehelle, joten juttua riitti kovasti. Saivatpa vielä vähän tuntumaan sotaankin, sillä eräs esiintymistilaisuus oli lopetettava kesken, kun renaatit alkoivat putoilla liian lähelle esiintymislavaa. Muitakin vieraita kotiseudulta kävi. Maaliskuun 16. päivänä 1943 kävivät vierailulle insinööri Vihman, Matti Peltonen ja Matti Turkia. Toivat tuliasi korppuja ja ne olivat sen aikaista herkkutavaraa. Sitten lokakuun 31. päivänä oli vuorossa lähetystö, johon kuuluivat Edwin Backman, Otto Hohti ja Otto Toikka. Silloin oli rauhallisempi kausi, niin pääsivätpä nämä herrat tutustumaan oikein etulinjaankin. Sitten vielä marraskuun 26. päivänä pistäytyi Inkeroisten tehtaan johtaja majori Schaman meidän komppaniassa. Kyllähän nämä vierailut piristivät poikien mielialaa, joka jo tahtoi välillä olla lähellä nollapistettä. Vaikka sodittiinkin joka päivä, niin ajanvietettä pyrittiin etsimään. Komppaniassa oli paljon urheilumiehiä ja hiihtoon ja juoksuun oli innokkaita yrittäjiä. Suurlahden lähistöllä oli lisäksi vanha vuolikivi, louhos ja sieltä, ja se tarjotti raaka-ainetta monenlaisen näpertelyyn. Ja tuohityöt olivat melkein jokaisen pojan harrastuksena. Mutta Honkasen Matti täältä Nammelasta oli tässä erikoisen taito. Myös puutyöt olivat joidenkin harrastuksen. Tässä erikoisen etevä oli siviilissä puuseppänä toiminut ja nyt sotareisulla TJ-aliupseerin ja asealiupseerin tehtäviä hoitanut Veikko Helve. Valmistipa Aulis Koivusalon pojalle kotiin vietäväksi poljettavan puuhevosen, josta poika varmaan oli kiitollinen. Sitten myöhemmin siviilistä Veikko Helteen tie nousi korkeisiin valtiollisiin tehtäviin. Ja sitten vielä komppania saapui tammikuussa 1942 Helsingistä korporaali Heikki Saharakorpi, joka toi mukanaan sakki-innostuksen porukkaan. Ja pian näitä yhteen kohtaan tuijottavia kavereita näkyi vähän joka korsussa. Ottivatpa joukkueet oikein kilpailumielessä mittaa toisistaan tässä taidossa. Sitten mennään aina eteenpäin. Vaikka nämä puhdetyöt ja harrastukset jonkin verran miehiä piristivätkin, se ei kuitenkaan komppanien päällikölle Kalle Ruuskaselle riittänyt.
Kanttini piti komppanian saada, ja niinhän se sitten olikin täysin valmiina jo toukokuussa 1943. Kirvesmiehiä oli komppaniassa omasta takaa, ja Heimo Einola oli hyvä uunintekijä. Kanttinin hoitajina olivat Lotat Ellen Marjanan ja Irma Eskelinen. Sieltä sai ostettua erilaista pikkutavaraa sekä hörpätä kupin korviketta marmelaadilla voidellun kostetutun näkkileivän kerran. Ja saihan siellä oikein pöydän ääressä istuen purkaa paineita kavereiden kanssa turistessa. Muutakin käyttöä kanttinille tuli. Oli erilaisia viihdytystilaisuuksia ja komppani Vääpeli Esko Karjalainen piti sieltä useita hartaustilaisuuksia. Käyttöä kanttinille tuli niin paljon, että Ruuskanen antoi määräyksen uuden ja isomman kanttinin rakentamiseen. Sehän rakennettiinkin ja se tehtiin pyöreistä hirsistä oikein piirustusten mukaan. Kun vietettiin itsenäisyyspäivää vuonna 1943, niin silloinhan se samalla vihittiin käyttöönsä. Samaan aikaan alkoi kuitenkin liikkua huhuja rykmentin siirtymisestä toiseen paikkaan ja niin sanotusta huilausvuoroon. Piikkirykmentti oli ollut yhtäjaksoisesti rintamavastuussa 1 vuosi 9 kuukautta samalla paikalla. Nyt tuli määräys luovuttaa rintamavastuun jalkaväkirykmentti 35. Meidän lähtölinjasta tapahtui joulukuun 14. päivänä, ja niin taakse jäivät hyvässä kunnossa olevat miehistökorsut sekä juuri valmistunut kanttiini. Erinäisten vaiheiden jälkeen komppania marssi Säitämän kylään, joka on noin 50 kilometriä Karhumäestä lounaaseen. Päästiin pahviteltoihin, ja vaikka huilattiin, niin jotain sentään tehtiinkin. Majapaikan kunnostus, hevosten tallityöt ja jälleen uusi kanttiini olivat työn kohteena. Jaakko Waström, joka oli sahausalan erikoismies, oli suunnitellut hevoskierrolla toimivan sirkkelisahan, joten lautajakin saatiin ihan omasta takaa. Kapteeni Kalle Ruuskanen, joka oli ollut komppaniamme pidettynä päällikkönä koko sotareisun ajan, ja joka oli nauttinut arvon antoa ylemmissäkin portaissa, sai täältä Säitämästä komennuksen siirtyä taistelukoulun KRH-linjan kouluttajaksi. Luutnantti Aulis Koivusalo tuli sitten komppanian päälliköksi. Ehkäpä sotilaallinen tilanne näytti kiristymisen merkkejä, sillä piikkirykmentti sai pian komennuksen lähteä huilaamaan lähemmäksi rintamalinjaa Saravaaran kylään. Tänne saavuttiinkin maaliskuun viimeisenä päivänä. Edessä oli taas tavanomainen majoitusalueen kunnostus, mutta jonkinlaista työpalvelujakin yritettiin. Pääasiassa aika kului vain sotatilanteen seuraamisessa. Kesäkuussahan se sotatilanne sitten kuulemisesti muuttuikin. Kannaksella oli alkanut suurhyökkäys ja se tiesi sitä, että koko rykmentti lastettiin kesäkuun 13. päivänä Karhumäessä junaan ja matkaa etelää kohti alkoi. Matkan alussa hieman aprikoitiin siitä, että käännytäänkö Petroskoista kohti Syväriä vai tänne kotisuomeen päin. Tänne päinhän sitä sitten tultiin. Viipurissa oltiin kesäkuun 15. päivän vastaisena yönä, jossa Maaskolan ratapihalla jouduttiin kovaan ilmapommitukseen. Heinijoen asemalla sitten komppanimme purkautui junasta ja lähti kiireesti marssimaan Muolaan, Kyyrölän ja Perkijärven kautta kohti Kaukijärveä. Vastaan tuli jatkuva evakkokuormien virta, joka ei kyllä ollut oikein miellyttävä näky. Tavoitteena heillä oli vielä päästä junaan siinä Heinijoen asemalla. Vihollisen hyökkäys oli ollut niin raju, että omia hieman vauhkoutuneita sotilaitakin saapui vastaamme. Ei ennättänyt piikkirykmenttikään järjestäytyä taisteluasemiin, vaan vihollispanssarit hajottivat senkin. Kesäkuun 17. päivänä nämä panssarit hajottivat myös meidän kolonnamme.
Panssarin alta joutuivat hevosmiehemme ajamaan kuormansa munasuohon siellä Kaukijärven ja Summan välissä. Seuraavana päivänä se kyllä saatiin melkein kokonaisuudessaan takaisin. Vihollisen tarkoitus oli nyt saadostaa joukkomme, ja siinä he kyllä osin onnistuivatkin. Piikin 10. komppaniasta muun muassa jäi huomattava osa vangiksi. Joukossa myös komppanian päällikkö kapteeni Niinivaara. Vetäytyminen kuitenkin jatkui, mutta kun kesäkuun 21. päivänä oltiin Karisalmella, niin siihen vihollisen etenemien pysähtyi. Jalkaväki oli saanut koulutuksi joukkonsa ja me saimme heittimemme asemiin. Tässä kohtaa kärsi meidänkin komppanimme suurimmat tappionsa. Tämä siksi, että asemamme olivat Höyspellon vuorten kivisellä mäentöyryllä, jossa sirpalevaikutus oli aikamoisen suuri. Näissä asemissa olimme viikon verran, mutta sitten syyrimme Kaipolaan, ja tämä linja eikin lopulliseksi asemasotalinjaksi. Vihollinen yritti kyllä hyökkäyksiä, mutta kun tulosta ei tullut, niin se tyytyi vain olemaan asemissaan. Koitti sitten syyskuun 4. päivä. Aamu 5:00 komppanian soitettiin, että välirauha oli tehty, ja se astui voimaan kello 7:00 aamulla. Hiljakseen vanijat kuitenkin ampuivat käsiaseilla sinä päivänä, mutta seuraavana päivänä ei enää ammuskeltu ollenkaan. Varuillaan sentään oltiin, mutta syyskuun 20. päivänä piikkirykmentti ja koko KRH-komppani sen mukana irrottautui linjasta ja lähti marssille kohti Haapajärven kylää. Kun saavuimme sinne, totesimme vain, että oltiin melkein samalla paikalla, mistä yli 3 vuotta sitten taaksepäin kierroksille lähdettiin. Olipahan vain aikamoinen kierros. Vielä kerran muutettiin asumajoitusaluetta, sillä lokakuun 1. päivänä marssittiin hytin pysäkin lähelle. Täällä kulutimme aikaamme parhaamme mukaan, kunnes koitti marraskuun 11. päivä 1944. Silloin aamulla kello 7 lähti hevoskolonna kohti Inkeroista, ja samalla saapui Inkeroista 5 kuorma-autoa miehistöä hakemaan. Nopeasti kävi lastaus ja kello 17 oltiin täällä Inkeroisten ampumajalla. Samalla paikalla, mistä silloin 3 vuotta, 4 kuukautta ja 24 päivää taaksepäin lähdettiin. Paikalliset yhdistykset olivat järjestäneet meille vastaanoton, jossa tervehdyspuheen vuoroja käyttivät majuri Soaman, kauppias Onni Seppälä ja tehtaan työmies Anton Ukkola. Seuraavana päivänä olimme vielä Inkeroisten kirkossa. Jumalan palveluksessa kävimme laskemassa Seppälän sankarihaudalle sekä poikkesimme vielä juomassa ampumajalle lähtiäskahvit, jonka jälkeen jokainen mies suunnisti kohti kotiseutuaan. Inkeroisten ampumaja oli niin merkittävä tekijä kampanjamme historiassa, että muistoksi jälkipohjalta olemme kiinnittäneet sinne pihamaalla olevaan luonnonkiven laatan, joka kertoo hieman kampanjamme vaiheista. Nämä silloin eletyt sotavuodet yhdistivät kampanjamme niin, että olemme joka vuosi sodan jälkeen kokoontuneet yhteen muistelua menneitä. Noin 100 ihan noin kokemuksen opetti, mutta nämä muistelut yhteisistä nuoruusaikojen kokemuksista meille veteraanille suotakoon. Niin, kiitoksia Erkki Aho tästä haastattelusta. Haastattaja toimi Juhani Sippu, sotaveteraani, samoin kuin nauhoittajana sotaveteraani Jaakko Venho.